Mä oon Marika Plevnasta Tampereelta. Ja jos mä haluan nauttia hyvää olutta Hanasta, niin mä meen oluthuoneelle. Mutta jos mä otan Panimon kaupasta hyvää olutta mukaan, niin Tampereella suosittelen meneen meidän mahtavien vesistöjen ääreen. Täällä on ihana koskenranta, erilaisia puistoja. Sinne vaan hyvät juomat mukaan ja nautiskelee maisemista. Moro, Joni Kaleva Brewing Company-ilta, eli täältä Tampereen Kalevasta. Mun lempipaikka Tampereella nautiskella olutta kesällä on joko Hämeenpuiston terasseilla tai sitten tuolla Pyynikin rannassa tai kallioilla. Moro. Hai Jani, mä oon sommelier Tampereelta. Ja mun lempipaikka juoda olutta täällä mahtavassa paikassa on Kastrup Soho. Moi, mä oon Laura Brewcatseista ja mun lempimessa Tampereella juoda bisseä on Mältiranta. Sit pääsee uimaan ja siinä on aina viileitä vettä, mut älkää uiko liian kännissä. Moro, mä oon Joonas Nordic Brewerilta. Ja aina kun mä haluan viettää hyvää laatuaikaa Tampereella kesäisin, niin mä suuntaan Rillinkiin Hämeenpuistoon. Loistava terassi, hyvät tuotteet ja lämmin keli. Moro, mä oon Juha Kaleva Brewing Companylta ja vaikka kaupunki on täynnä mahtavia terasseja, niin mun lempipaikka silti juoda olutta on varmaan Näsin kallio, koska siellä pääsee uinnille, Mältirantaan, sieltä näkee kallion päältä auringonlaskun tai Särkänniemeen, mutta siellä voi myös olla ihan omassa nurmi-idyllissäkin, missä ei tota paljasta muita häiriötekijöitä tai autoja tai muita ole. Että se on varmaan ykkösmestä. Joo, moikka kaikille. Samppa Plevnasta, panimomestari, taikka Koskipanimosta. Ihan kummasta vaan. Tervetuloa Tampereelle. Tampere, niin kuin olen sanonut, että Helmin mesta rakkain kaupunki. Täältä löytyy hyviä olutpaikkoja, mahtavia puistoja, hyviä munkkejakin tuolta Pyynikin munkkikahvilasta. Hyviä olutravintoloita, terasseja, hyvää ruokaa. Niin kuin tuossa nyt pakkohan sen Plevnaan mainita aina tuoda esiin, että täällä hyvää olutta saa. Sitten löytyy paljon yksityisiä pieniä paikkoja, Tuulen suuta, Nurdikkia. Eli tämähän on oikeastaan sen oluen mekka, uskallan väittää sanoa. Että kyllä Tampereella on toi olutkulttuuri kyllä loistavassa kantimissa. Että. No Juha tässä moi. Puuhailen tässä Kaleva Brewing Companylla ja Public House Huurteessa. Mun oma lempipaikka pisse juontiin kesällä on tietenkin Huurteen terassi. Ja sitten tuo uimahallin puisto, jossa muuten on kaikille teille myös uusi upea maauimala. Ensin polskimaa, sitten pisselle. Moro, mä oon Mikko Senotso Kiavarin kaksista kasvoista ja jos ja kun Tampereella menen nautiskelemaan olutta, menen hyvin mielelläni Gastrup Nordicin terassille Otavalan kadulla. Tuomas Pere. Ja Jenni Pere. Pyynikin Brewing Company, moro. Tervetuloa Tampereelle. Monestakin syystä. Ensinnäkin, Tampere on kiva paikka mennä ympäröivään luontoon, ostaa paikallista pienpanimoolutta tölkkipussiin ja mitäs muuta? Kauppahallista paikallisia tuotteita. Siellä on paljon pientuottajien tuotteita tarjolla, niin niitä sitten toiseen pussiin. Sitten voi käydä välillä vaikka Rajaportin saunalla ja vähän teattereissa, museoissa, sisävesiristeilyllä. Ja tietysti tänne Pyynikin Brewhousen Tampereen parhaalle terassille, Tampereen parhaaseen olutravintolaan kannattaa myös tulla. Joo, vahva suositus sille.